on myöhässä. Se pitää uusiksi. Häh? Uusiksi vai? Mitä vittu? Mitä mä oon? En mä tiedä. En mä tiedä, mä tuun ylös. Mä menen vähän iskal tästä. Tullaan persellä ensin. Läski! Noni! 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 Mikä onks sun kamera? Onks sun kamera komaamassa? Mitä se on? Kohan. Näin kato. Saapis se paikalla. Kauan vetu. Miksi sä teet se uudestaan? Ha? Tee se uudestaan. Saapis se paikalla. Kroppa leikkaa. Joo. No. Pisti sauna lämpäämään ja olutta on. Olutta on! Niina kulta. Haluaisin vaan niin. Tää juttu. Okei. Romanttinen rakkaustarina alkaa tästä. Hei, what the fuck? Juha!